Matti aivan varma, että tästä sä tykkäät. No miltä se Matti tuntuu se Amarokki? Eikö se ole aika komea vehje tää hei? Eikö me lähdetä kaupuille tästä? No mä kyllä ehkä voisin yön miettiä. Yön yli vielä miettiä? Yön yli miettiä. Enpä kuullut vielä aikaisemmin. Hei, mä oon nyt sitä mieltä, että ihan oikeesti sen verran kun on kattonut tätä autoa, me saadaan tää sulle oikeesti alle 50 € kuukausi. Tää ei, jos rahasta jää kiinni, niin sitä ei kannata miettiä ollenkaan. No ei, mä lähinnä mieti, että voisin tuon hallituksen kanssa tästä jutella. Niin. Totta kai, ainahan ne haluaa. Hei, tuus Matti käymään vielä tuolla takakontissa. Mä näytän sulle sieltä yhden jutun. Mä veikkaan, että tää on semmonen asia, mikä saa sun mielen muuttumaan aika hyvin. No niin. Käydään katsomassa täältä vielä. Katoppa kuule. Mä oon Matti aivan varma, että tästä sä tykkäät. Joo, kyllä. Lähdetään tekemään kauppaa. Lähdetään. Hyvä.